Mitä se mestari sinä katselee oikein? Niin. Pientä vahtia täytyy pitää. Aha. Minua et kuvaile. Jaa. Nyt mennäänkin tuonne herkkuosastolle. Ei myöroki nyt niitä herkkuja, vaan täytyy eka oikea ruoka syödä. Mitä ihmettä sulla on berberissä havunneuloja? Puistossa pyörähettiin, joki vähän kelli siellä. Siinäpäs on perjantai-alkuillan pienet ja pikaiset ostokset. Spoilerin boksi. Jokunen gibale erilaisia rahkoja, vaniljaa, persikkaa, mansikkaa, garlic-sausea, habanero-kastiketta, jalapeno-kastiketta, kananmakuisia nuudeleita, pari pulloa vissyä ja mikä se tämä herkkujen herkku on? 07 jellukka. Kyllä. Tämmönen erittäin pikainen perjantain alkuiltavideo. Minä hyökkään nytten suihkuun ja sitten, tai itse asiassa eka tempasen nämä tuonne uuniin ja sitten suihkuun ja sitä rataa iltapalaa valmistelemaan. Toivottelen omastani ja karvaisen kaverin Roksupoksun puolesta myöskin erittäin mukavaa perjantai-illan jatkoa kaikille. Morjentes!